Shalom, ystävät, ja tervetuloa tähän Ilpoisten piirin tilaisuuteen. Ihan jokainen ystävä täällä Martin kirkossa, mutta myöskin siellä niin näiden nettilähetysten kuin radioiden ääressä. Ihan jokainen sydämellisesti tervetuloa. Ja me laulettiin, että on Jeesus itse keskellämme, mutta voitko ihan ottaa sen todesta, että Herra on läsnä. Hän on itse täällä, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Ja sitten se valtava näköala, mikä tuossa laulussa oli, että lunastettujen kanssa kerran edessä valtaistuimen. Ja täällä saadaan harjoitella tätä Jeesuksen tuntemista ja siellä sitten muuttuu näkemiseen.
mutta Jumalan pyhien kasvojen edessä ja yhdessä saadaan rukoillen lähteä liikkeelle. Ja Ville tulee mukaan rukoilemaan ja kaikki yhdessä. Joo, kiitos kaikki valtias Jumala, rakas taivaan Isä. Kiitos, me saadaan olla sun pyhien kasvojen edessä, Herra, ja me saadaan olla tänään sun pyhässä läsnäolossa. Kiitos, Isä, sun rististä, ja kiitos, Jeesus, siitä, että sä tosissaan menit sen kipujen ja tuskan tien, että meillä saisi olla vapaus ja iankaikkinen elämä, Herra, sinussa. Niin valtavasti sä meitä rakastat, Herra, että meistä voidaan edes ymmärtää. Kiitos, Isä, siitä, että tänään täällä ja TV-ruudun takana, niin Isä, rukoillaan, että moni sairas saa tulla terveeksi, Isä, ja rukoillaan, Isä, että sun pyhä öljy ja sun pyhä rakkautes saa virrata, Herra, taivaasta meidän sydämiimme, Herra, tänä iltana. Jää siunaamaan, Isä, tämä ilta, ja jää siunaamaan, Isä, kaikki puheet ja musiikki. Kiitos, Isä, me saadaan palvoa ja ylistää sua ja sun pyhää nimeä, ylistys ja kunnia, aamen. Jeesus, sinä olet kyllä niin ihana ja ihmeellinen. Ja Herra, miten suurella rakkaudella sinä kohtaat ihan jokaista meitä. Ja me haluamme oikein avata sydämemme elävän Jumalan kasvien edessä ja veren kautta tulla sinne kaikkein pyhimpään. Herra, sinä olet avannut meille ihmeellisen armontien tänäänkin. Ja me pyydämme, ristiin naulittaa ylös noussut Herra Jeesus, täytä meidät itselläsi, pyhän hengen voimalla väkevyydellä. Syötä meitä itselläsi, sinä elämän leipä, juota meitä sillä elävällä vedellä, joka Kristus sinä itse olet, niin että saamme kokea niin vahvalla ja voimallisella tavalla, taivas on läsnä tässä ja nyt. Ja se päämäärä, johon Herra sinä olet meidät asettanut, että me saamme kulkea niitä askelia tänään, huomenna ja tulevina päivinä, julistaa Jeesuksen kuninkuutta, hänen valtaherruuttaan, sitä, että Jeesus on herrojen Herra. Hän on rakkauden Herra, hyvä paimen, ja hän tänään hoitaa meitä hellällä rakkaudella, sillä totuudella ja puhtaudella ja pyhyydellä, jota me tänään tarvitsemme. Tulkoon Jeesuksen nimi korotetuksi. Tulkoon pyhä ristin veri korotetuksi. Ja niin, että on verinen Jeesus, joka on sovittanut meidät. Ja kiitos, että pyhä henki ihmeellisellä tavalla auttaa meitä tänään tässä tilaisuudessa Jeesuksen nimessä. Ja sitten Isä meidän rukous yhteisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja istukaa, olkaa hyvä. Ja ihan pienen raamatun kohdan tässä otan ennen kuin Serena jatkaa sitten tästä. Tämä on Paavali rukoilee ja hän puhuu näin. Voisiko tämä myöskin olla meidän rukouksemme tänään? Minun rukoukseni ja sinun rukouksesi. Tämä on Filippiläiskirjeen ensimmäisestä luvusta, jakeet 9-10. Rukoilen myös, että teidän rakkautenne kasvaisi ja olisi yhä runsaampi. Tieto ja kaikenlainen ymmärrys lisääntyisi, niin että voisitte tutkia ja erottaa, mikä on tärkeää ja parasta. Eläisitte ja säilyisitte puhtaina ja moitteettomina odottaessanne Kristuksen päivää.
eli rakkaus meissä jokaisessa, syvenisi todellisessa tiedossa ja käytännön elämässä, että me oppisimme tunnistamaan ja arvostamaan sitä, mikä on Jumalalle mieluista, että me tunnistaisimme, mikä on parasta ja erottaisimme kaikki tämmöiset niin kuin moraaliset eroavaisuudet. Ja että itse asiassa eläisimme elämää, jonka kautta johtaisin myös muut ihmiset pois synnistä Jumalan luokse. Ja tätä saadaan rukoilla ja julistaa Jumalan hyvyyttä jokaisen meidän elämään. Ja nyt Serena, ole hyvä. Rauhaa ja siunausta teille kaikille Herran nimessä ja todellakin, että täällä tuntuu, että Herran läsnäolo ja Herran rakkautta ja koe olevansa tosi siunattu, että saan olla täällä jakamaan, mitä Herra on antanut mun sydämellä viimeisen aikana. Ja tämä teema on itse asiassa ollut, että niin kuin mun elämässä monta kerran ja on siitä, että me ollaan, me kristittyjä, että valo ja suola maailmalle ja mitä se sitten tämä tarkoittaa meille jokaiselle, mitä se tarkoittaa minulle. Ja haluaisin lukea, että niin kuin tästä Raamatusta täällä luetaan ja löydetään, että sitten Matteus luku 5 ja sitten jae 13-15 sano, te olette maan suola. Mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin poisettavaksi ja ihmisen tallattavaksi. Te olette maailman valo. Ylällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla katkossa. Eikä lampua sytytetään ja pannaan vakan alle, vaan lampun jalka ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Ja vielä jae 16 sano, niin loistakoon teidän valonen ihmisen edessä, että he näkisivät hyvä tekonne ja ylästäisivät isänne, joka on taivassa. Ja juuri tämä jae 16 koskettaa mua niin kuin Raamattu kannusta meitä olla, että tässä maailmassa, että sellainen valo ja suola, joka vaikuttaa maailmaan. Me ei olla, että täällä tarkoitettu, että tuomitse maailmaa tai muuta sillä, että niin kuin meidän sanoma ja voima maailmaa, mutta vaikuttaa sen Herran sanoja ja Herran läsnäololla. Ja siitä, että niin kuin omasta kokemuksessa, että mä elin, että nuoruuden aika ja aika pitkä, että niin kuin pimeydessä, pimeyden tiellä. En tiennyt Herra, en tiennyt Jeesus ja oli tosi lannistunut. Oli toivoton, mulla ei ollut päämäärä. Ja sitten tuli Jeesus mun sydämessä. Sain kokea evankeliumin voimaa, se voittava voima, joka sai ymmärtää, että niinku Jeesus, Jumalan poika, on tullut maan päälle ja on kuollut ristissä juuri minun sydämenin takia. Ja tämä mursi minua niin kovasti, mursi mun sydämeen kaikki ne kahle, mitä niinku sitoi mua niinku tämmöisessä niinku pimeydessä ja sain kokea, että tällaisessa valossa sisälle. Ja tämä valo muutti mua. Ja tämä Jumalan valo, kun tulee meissä ja kun on meissä kristityksiä, että se tekee tämä työ. Se muuttaa meitä jatkuvasti sen kaltaisiksi, että kun Herra sen haluaa. Ja tämä valo, me kuljetaan tämä valo ja joka paikka. Meillä kaikki täällä ja varmasti, että niin kuin TV ja radio äärelläkin niin kuin on valo sisällä. Tämä valo loistaa ja ihmiset ympärille saa nähdä ja saa kokea, että tällä ihmisillä on jotakin, niin kuin, jotakin erikoista ja se on Jumalan valo sisälle. Jumala haluaa, että me voisimme löytää tällainen, että toivo ja tällainen tulevaisuus ja tällainen rikkaus, joka on vain hänessä ja hänen kanssaan. Mitä maailma meille tarjoaa, että valitettavasti on näitä iloja, rauhaa
ja näitä, että niinku, hyviä juttuja, joka syntyy ja syttyy sama aika, ei ne kestä. Tämä ilo, mitä maailma antaa, se loppuu. Mutta se ilo ja se rauha ja sen kaikki hyvä, mitä Jumala antaa, ne kestää ikuisesti. Ja sitten kun se sanotaan, että niinku, kun me janotaan, sitten meillä ei ole enää janoa, että se on sellaisen niinku, täyteläinen olo, mitä tulee meille sydämessä. Ja haluaisin jakaa, että semmoisen kiitollisuus siitä, että olen saanut kokea Herran pelastusta. Ja jos sinä täällä, että läsnä ollessa tai radiossa tai televisioareella, jos sä olet etsikkoaika, sä oot vielä että pimeydessä, tai kokee, että niinku kaipaa tai kahle, että niinku vie sua, että jossakin, että muualla, että kun vapauteen, Jeesus on vastaus. Ristin työ on vastaus. Jeesuksen veri sua puhdista tänään. Jeesuksen veri, että on se, joka annat sen valo tänä päivänä, jossa ottaa Jeesus vasta sun sydämessä, ja se on se voima. Sana, Jumalan sanan voima, evankeliumin voima, mikä muuttaa kaiken. Ja me ollaan kutsuttu olla myös, että suola maailmalle. Ja niin kuin suola vanna aikana, ainakin niin kuin mun mummo aika siellä Italiassa, vielä suola käytettiin säilyttävän lihaa ja säilyttävää, että niin kuin ruokaa. Myös, että niin kuin suola, Jumalan sana suolana, tarkoittaa, että kun luemme Jumalan sana, kun tutkimme Jumalan sana ja olemme tosi lähellä Herralle, meidän elämämme säilyttää. Sieluvihollinen pysyy laitolla kaukana, koska me tiedetään totuus. Me ollaan vahva Herrassa. Ja tämä suola, mitä on täällä, se on tosi arvokas. Ja siellä kun oli Rooman valtakunnassa, Italiassa, Roomassa ennen aikaa, että sotilaita maksetti palkkaa suolalla, isoja ämpäri suola. Suola oli silloin, että todella arvokas, niin kuin kultaa tai silloin, että ei ollut että sellaisen niin kuin rahavalta. Mutta tämä arvokkuus, me löydämme tämä arvokkuus, että Jumalan sanalla, tähän kirja on todella arvokas. Tämä ei saa jäädä että nurkassa kotona, että niin kuin keräämään pölyä. Kun luetaan tämän kirjaa ja näitä sanoja, tämä arvokkuus on täällä, että siirtyy meissä. Ja niin kuin sanotaan, että me ollaan arvokkaita Jumala edessä. Jokaisen meitä, me olemme arvokkaita. Jumala näkee minua ja sinua. Juuri, että niin kuin kaikki, mitä sulla on, jokaisen niin kuin jukse ja pilku ja jokaisen asia ja mure, vaikka sulla on tänään mureita, Jumala sen näkee ne kaikki. Ja haluaisin jakaa, että tämä on aihe, että niin kuin valo ja suola maailmalle sitä, koska monesti, että niin kuin me muistetaan, että me ollaan Jumalan lapsi, että me muistetaan, että me ollaan valo ja suola, ja on Herra, ja me muistaa rukoille vaikka sunnuntaisiin, tai kun me kokoonnetaan, että sitten rukouspalvelukseen tai rukouspiirille. Mutta on todella vaikea olla valo ja suola maailmalle siellä, missä Jumala on asettanut meitä. Työpaikassa, peressä, kaveripiirissä. Nykyään on todella vaikea. Se vaati tosi paljon rohkeutta, että nykyään, varsinkin nuorelle, olla, että niinku täysin uskovaisia, olla semmoinen, että niinku äänellä. Ja mä haluaisin sitten rohkaista sinua olla tämä valo ja suola juuri siellä, missä Jumala on asettanut sinua. Jumala on asettanut sinua tarkoituksella sellainen vaikea työpaikassa, missä sun työkaveri kiroilee ja puhuu, että moraalittomia asioita, koska siellä sinä voi olla tämä valo ja suola. Jumala, anna sinulle tämä rohkeus ja ei välttämättä sä tarvitse puhua tai evankelioida muita ihmisiä näkevää, että sun olemuksesta, sen tapa, millä sä puhuu, sä reagoi asioista, se, mitä on sun elämän katsomusta, ne näkee, että on jotakin erilaista, on jotakin, joka loistaa.
Ja mä uskon, että niinku sen ihmisen, joka Jumala kutsuu, ne tulee kutsumaan ja kysymään sinua, että niinku mitä sinulla on, mitä on sinun salaisuus. Ja silloin, että on juuri, että otollinen aika, kerro Jumalan evankeliumi, että Jeesus ristillä naulittu. Kerro, että niinku sinun oma tarinansa, sinun oma uskontulosta. Ja tämä voi muuttaa jonkun muun ihmisen elämää. Tämä on se, mitä Jumala on antanut tämä päivänä, että mulle. Ja haluaisin todella, että rohkaista, että niin kuin sanoilla, että täällä sanotaan Galatalaiskirje ja luku 2 ja jae 20. Enää en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Minkä nyt elää lihassa, sen elää uskossa Jumalan poikan, joka on rakastunut minua ja antanut itsensä altiksi minun puolestani. Ja tämä Raamattu sanoo, että justi, että niinku, en vaan ole minä ja minun liha ja minun ajatukseni. Jeesus on minussa. Se asuu täällä. Se on tehnyt sijaan täällä, että minussa. En ole koskaan yksin. En ole koskaan pimeydessä. Mä voi kävellä valolla, mä voi olla valo maailmalle ja suola maailmalle. Sitä mä haluais rohkaista noilla sanolla sinuakin niinku tehdä. Ja ole rohkea siellä, missä sä olet, sun ympäristölle. Sitä me täytämme, että sellainen käsky, joka Jumala on antanut meille Raamatun sanan kautta, että menkää ja kertokaa evankeliumi joka maailmalle. Aamen. Kiitos Serena hyvästä sanasta, hyvästä kehotuksesta ja mitä Serena sanoi, että kerro oma tarinasi, miten Jumala on muuttanut elämäsi, niin voitko ottaa sen haasteen vastaan niin, että sinä kerrot sitä sun tarinaa eteenpäin. Jumala on voimallinen sen sinun todistuksesi kautta muuttamaan taas niiden ihmisten elämää, jotka kuulevat sen. Lauletaan yhdessä pari laulua ja sitten Arto jatkaa tämän jälkeen.
Ilo olla täällä Martin kirkossa ja on myös ilo, että sinä olet tullut paikan päälle. Ja Afrikassa joskus on aloittanut julistuksen siellä kysymällä, että tiedättekö, mikä on Jeesuksen maantieteellinen sijainti? Ja kuka ei uskalla oikein vastata siihen kysymykseen. Ja sitten mä oon vastannut, että Jeesus on täällä. Koska Raamattu sanoo, missä 2 tai 3 on kokoontunut Jeesuksen nimessä, Jeesus on siellä. Ja Jeesus on tänään täällä. Hän haluaa puhua sinulle. Hän haluaa kohdata sinua. Ja mä tuun tuolta Etelä-Koreasta. 2 päivää sitten olin siellä Seolissa Jonsei-seurakunnassa, joka on Etelä-Korean suurin baptistiseurakunta, ja Jeesus oli myös siellä. Meidän Jumalamme on kaikkialla läsnä oleva, ja hän haluaa pelastaa. Raamattukin sanoo tällä tavalla, että Jeesus ei tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan mitä hän tuli tekemään? Hän tuli pelastamaan. Ja koska mäkin olen evankelista, mun sydämellä on se, että jos täällä tänään olisi yksi ihminen, joka tarvitsisi pelastusta, että Jumala armahtaisi sillä tavalla, että sinä saisit kuulla evankeliumin ja uskoa sen omalle kohdallesi, ottaa Jeesuksen vastaan elämääsi, kokea Jeesuksen Kristuksen veren voiman, kuinka se todella puhdistaa ihmisen kaikesta synnistä. Jeesuskin jätti aina ne, tai hän opetti, että lammaspaimenesta, joka jätti ne 99 lammasta sinne tarhaan ja lähti etsimään sitä yhtä eksynyttä. Ja sillä asialla minäkin haluan tänään olla, että jos täällä on yksikin eksynyt, että sinä tulisit takaisin sinne Jumalan lammaslaumaan. Ja haluan lukea Raamatusta tämmöisen vähän pitemmänkin Raamatun kohdan. Käydään se yhdessä tänään lävitse Luukkaan evankeliumista luku 20 ja sitten jae 20 eteenpäin. Kirjanoppineet ja ylipapit pitivät Jeesusta tarkkaan silmällä ja lähettivät hänen luokseen hurskaiksi tekeytyviä urkkioita saadakseen hänet kiinni jostakin sanasta niin, että he voisivat luovuttaa hänet viranomaisille ja maan herrojen käsiin. Urkkiat kysyivät häneltä, opettaja, me tiedämme, että sinä puhut ja opetat oikein. Etkä katso henkilöön, vaan opetat Jumalan tietä totuuden mukaisesti. Ja nyt he esittää Jeesukselle kysymyksen. Onko oikein, että me maksamme keisarille veroa vai ei? Mutta Jeesus huomasi heidän kamaluutensa ja sanoi heille, näyttäkää minulle denaari. Kenen kuva ja nimi siinä on? He vastasivat, keisarin. Silloin hän sanoi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Niinpä he eivät kansan edessä kyenneet saamaan Jeesusta puheistaan kiinni, ja hämmästyneinä hänen vastauksestaan he vaikenivat. Ajattele, miten raaka ja raadollinen uskonnollinen maailma voi olla. Fariseukset sanoivat, että he olivat Jumalan palvelijoita, mutta he käytti kaiken ajan siihen, että olisi saaneet Jeesuksen jotenkin vangittua tai kyseenalaiseksi. He eivät edes tutkineet, että mitä Jeesus teki, mitä hän opetti, vaan he olivat kateellisia siitä, että Jeesus oli paljon suositumpi kuin he. Näin Uusi testamentti kertoo. Ja toinen syy, miksi he vihasivat Jeesusta, oli se, että Jeesus rikkoi lakia. Ennen kaikkea sapattilakia. Ja Raamattukoulussakin mä muistan, kun mä mietin tätä asiaa, että no voi kauhistus, että kun Raamattu sanoi, että Jeesus täytti lain. Hän ei rikkonut yhtään käskyä. Että miten se voi olla mahdollista, että Jeesusta syytetään täällä, että Jeesus olisi rikkonut sapattilain. Ja eihän Jeesus rikkonut sapattilakia, koska sapattilaki oli yksinkertainen, että pyhitä se lepopäivä, sapattipäivä. Mutta mitä Jeesus rikkoi, oli fariseuksien tulkinta tästä sapattipäivästä, heidän säännöksensä oli jo hyvin kaukana siitä Jumalan sanasta, ja he tekivät tämmöisiä raskaita säännöksiä, että ei saa tehdä tulta sapattipäivänä, ja jopa tämmöisiäkin säädöksiä, että naisilla ei saanut olla näissä kengän pohjissa mitään rautanaulaa, ettei vahingossakaan tule mitään kipinää, ettei voi syyttää, että yritti tehdä tulta. Tuli raskaita säännöksiä, jotka ovat ihmisten säännöksiä, ja sen vuoksi he olivat vihoissaan Jeesukselle,
Ajattele, miten kauhea asia tämä on. He olivat eksyneet niin kauas Jumalan sanasta, niin kauas pelastuksesta. He vastustivat Pyhää Henkeä, koska Jeesus Pyhän Hengen voitelussa julisti Jumalan sanaa, evankeliumia. Kuten me tiedetään, Jeesus oli Jumalan sana, joka tuli lihaksi. Jeesus oli se valo, mistä Serena sanoi, että Jeesus oli valo, joka tuli pimeyteen. Hän tuli toteuttamaan Raamatun sanan. Hän teki hyvää. Hän paranti sairaita. Ja opetuslapset seurasi Jeesusta hänen toimintaansa, mutta fariseukset, he eivät tykänneet siitä, mitä Jeesus teki. Ja niin he kateissaan miettivät, että eikö me keksittäisi yhdessä joku semmoinen sopiva ansa Jeesukselle. Ja he miettivät, että minkälainen ansa, miten me saataisiin Jeesus ansaan. Ja tässä he keksivät todella viisaan idean. Mitä tahansa Jeesus olisi vastannut, niin se olisi ollut aina huono juttu. Ajattele tätä aikaa. Juutalainen kansa oli Rooman hallinnon alaisuudessa. Ja totta kai he vihasivat niitä valloittajia, jotka olivat tulleet maahan. Ja kun fariseukset kysyivät Jeesukselta, että onko oikein antaa keisarille veroa, niin jos Jeesus sanoi, että no totta kai antakaa keisarille vero, niin nämä ihmiset olisi alkanut vihaamaan Jeesusta, että nyt se on roomalaisten puolella. Tai sitten jos Jeesus olisi sanonut, että älkää missään nimessä antako roomalaisille veroa, niin sitten roomalaiset olisi suuttunut Jeesukselle. Tämä oli se juoni, jonka fariseukset keksivät, että mitä tahansa Jeesus sanoo, niin nyt hän joutuu ansaan. Mutta mitä tapahtui? Yhtäkkiä Jeesuksen puheet siirtyvät pois tuosta denarista. Jeesus vastaa tällä tavalla, kaikkien kuulen, että näyttäkää minulle denari. Jeesus ei ollut mikään rikas mies, kun hän ei omasta taskustaan kaivannut sitä denaria. Juutalaiset ihmiset tunnetaan siitä, että he ovat hyvin menestyviä ja osaavia rahan kanssa, mutta Jeesus, hänen taskussaan ei ollut rahaa, vaan hän pyysi toiselta, että annatko denarin. Hän otti sen denarin ja kysyi kansan joukolta, että kenen kuva ja päällekirjoitus siinä on. Ja he vastasivat keisarin. Ja sitten hän sanoi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Mitä Jeesus yritti puhua? Mitä Jeesus yritti sanoa tässä hetkessä? Hän puhui noille fariseuksille, että hei, te puhutte vain tuosta kolikosta. Mutta mikä on vielä tärkeämpää, on se, ketä te olette. Antakaa te itsenne Jumalalle. Teidät on luotu Jumalan kuvaksi. Ja tässä te vaan väittelette denarista ja puuhastelette uskonnollisia asioita. Antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Yhtäkkiä puhe siirtyi sieluihin, ihmissieluihin. Ja kun ihmiset kuuntelivat tätä, niin heille tuli synnin tunto. He ymmärsivät, että hei, nyt on kyse isommista asioista. Me ei ole annettu Jumalalle sitä, mikä Jumalalle kuuluu. Me ollaan annettu Jumalalle kiitosta eikä kunniaa. Me ollaan noudatettu Jumalan lakia. Me ollaan menty pois siltä tieltä, jonka Jumala on meille antanut. Ja tässä hetkessä jopa fariseukset joutuvat olemaan hiljaa. He eivät saaneet Jeesusta nalkkiin. Jeesus väisti tuon suoran kysymyksen tuosta veron keräämisestä ja hän siirtyi ihmisen sielun asioihin. Ja kun Jeesus puhui tästä kolikosta, että antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, niin mitä oli tapahtunut? Raamattu kertoo meille myös sen, että on olemassa Jumalan vihollinen, saatana, sielun vihollinen. Ja kun ihminen lähtee pois Jumalan luolta, niin mitä tapahtuu? Sielun vihollinen saa ihmisestä otteen ja sielun vihollinen saatana alkaa muokkaamaan ihmistä hänen kuvakseen, ei Jumalan kuvaksi, vaan huonommaksi kuvaksi, kaikella synnin voimalla, kaikella itsekyydellä. Niin kuin nämä fariseukset, ajatelkaa, miten kova sydämisiä he olivat. He halusivat saada Jeesuksen tuomiolle. He halusivat nähdä Jeesuksen kuolleena. He vihasivat Jeesusta. Jotakin oli mennyt rikki siinä Jumalan kuvassa, joka heissä oli. Ja sielun vihollinen saatana on todellinen. Me nähdään se Suomessa, me nähdään se ympäri maailmaa.
kuinka sielun vihollinen käyttää monia keinoja, huumeita, päihteitä, tuhotakseen ihmisiä, erilaisia konsteja, rahan himoa, niin että sielun vihollinen ikään kuin semmoisen taltan kanssa kulkee ihmisten perässä ja hakkaa heistä palasia pois, sitä Jumalan kuvaa pois heistä ja muokkaa heitä omaksi kuvakseen. Me tiedämme tämän Raamatusta, kun Jeesus oli kiusauksissa, niin mitä sielunvihollinen saatana tuli tekemään? Hän tuli sanomaan Jeesukselle, että jos kumarrat minua, niin sitten saat tämän ja tämän ja saat kaikki valtakunnat ja tällä tavalla, että kaikki tämä on annettu minulle. Niin ajattele, kuinka todellista tämä on. On olemassa Jumala, on olemassa saatana ja saatana haluaisi muuttaa sitä kuvaa, joka meissä on, koska ajattele, Jumala ei asettanut omaa kuvaansa eläimiin. Jumala ei asettanut omaa kuvaansa kerupeihin eikä enkelimaailmaan, vaan Jumala asetti oman kuvansa ihmisiin. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, ei denarin kuvaksi, vaan omaksi kuvakseen. Sen vuoksi hänellä on oikeus tänäänkin sanoa, että antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Me kuulumme Jumalalle. Jumala on asettanut oman kuvansa meihin. Ja syntiin lankemuksessa, siellä paratiisissa, me tiedetään, että tuo kuva rikkoutui. Ja sen takia Jeesus tuli tähän maailmaan. Hän tuli, kun saatana hakkasi sillä taltalla synnin voimalla ihmisistä pois Jumalan kuvaa, niin Jeesus tuli meidän ja saatanan väliin. Ja hän sanoi, minä otan vastaan nuo iskut. Minä haluan ottaa vastaan nuo iskut, että nämä ihmiset voisivat elää. Ja Jeesus hakattiin, naulittiin Golgatan keskimmäiselle ristille. Hän vuodatti verensä, syyttömän verensä, puhtaan verensä meidän syntiemme hintana, jotta me saataisiin elää, jotta me saataisiin uudestaan yhteys elävään Jumalaan. Ja tänäänkin kehotan meitä kaikkia antamaan Jumalalle sen, mikä Jumalalle kuuluu. Meillä on luoja Jumala, joka on laittanut meidät olemassaoloon ja hän haluaa pelastaa meidät, viedä meidät eteenpäin. Ja kun täällä julistetaan evankeliumia, niin tämä on ilo uutinen. Näin suomalaisena saarnaajana sitä joutuu aina joskus pyytää anteeksi, kun on naama näin totinen. Tämä on ilo uutinen. Ja yhtään ei se ilo näy mistään, mutta tämä on todella ilo uutinen, hyvä uutinen, tämä ei ole suru uutinen. Ja nyt kun mulla on tämä italialainen vaimo, niin mä muistan aina, kun mä nuorena miehenä menin eka kerran sinne tapaamaan sukulaisia. Ja sitten mä osannut italiaa yhtään ja mä olin siellä hiljaa istua aina, kun käytiin eri kotona, eri kodeissa vierailemassa. Niin joka paikassa joku aina kysyi, että onko Artolla kaikki hyvin, kun se näyttää niin totiselta. Ja sitten kun mä osannut puhua italiaa, mitään, mä ajattelin, että nyt mä alan hymyilemään niin kuin ne amerikkalaiset, että oikein niin kuin, että se hymy näkyy. Ja kun mentiin seuraavaan paikkaan, niin mä oikein hymyilin näin leveästi. Ja tiedättekö mitä? Kukaan ei kysynyt, että onko Artolla kaikki hyvin. Ne näki, että Artolla on kaikki hyvin. Mä ajattelin, että no niin, tätä pitää jatkaa tämä loppureissu. Ja mä sitten siinä noin viikon hymyilin joka päivä, kun oltiin eri kodeissa. Ja tiedättekö mitä tapahtui? Kun mä lähdin takaisin Suomeen, niin mä huomasin, että mun kasvot, mun naama oli kipeä. Oli kipeät lihakset, kun oli tullut hymyiltyä. Mä että kauhistus, että nämä on ihan uusia lihaksia, mitä ei ole tullut tarpeeksi käytettyä. Mutta kiitos Jumalalle, että Jumala antaa todellisen ilon ihmisen sydämeen. Hän on rakkaus, hän rakastaa meitä. Pelastus on lahja, siitä voi iloita jokainen. Jumala kutsuu jokaista pelastukseen ja silloin tulee todellinen hymy, että sitä ei tarvitse pakottaa, vaan tulee ilo. Niin kuin Raamattukin sanoo, ilo Herrassa on meidän, mikä, heikkoutemme. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja Jumala antaa sen todellisen ilon. Jumala haluaa antaa pelastuksen, mutta meidän tehtävä on antaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Jumala on antanut ihmiselle vapaan tahdon. Me kaikki voidaan käyttää sitä niin kuin me halutaan. Mutta mitä Jumala pyytää meiltä on, että me tehtäisiin parannus. Mitä sana parannus tarkoittaa? Sitä, että me käännytään hänen puoleensa. Me käännytään, annetaan hänelle se, mikä hänelle kuuluu. Että meidän sydämemme kääntyy Jumalan puoleen. Ja tänään mä uskon, että Jumalan pyhä henki puhuu tätä. Että me antaisimme Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Minä haluan antaa elämäni Jumalalle. Haluatko sinä antaa elämäsi Jumalalle? Ja
Se on parasta elämää, mitä ihminen voi elää, koska Jumala on hyvä. Kaikki hyvä tulee Jumalalta. Ja evankeliumi, sen parempaa uutista ei ole olemassa. Ajattele, kun lapsi syntyy tähän maailmaan, se on täydellisesti kaunis. Mutta kun se kasvaa, niin yhtäkkiä synnin vaikutus alkaa näkymään jokaisessa lapsessa. Meillä on ongelma, synnin ongelma. Ja Jeesus tuli ratkaisemaan tuon ongelman. Ajattele, sielun vihollinen saatana ottaa kauniita asioita ja rikkoo ne. Eikö niin? Me nähdään se kaikkialla. Mutta Jeesus ottaa rikkinäiset asiat ja tekee ne uudestaan kauniiksi. Jumala kutsuu meitä parannukseen. Hän kutsuu meitä luokseen. Ja nyt, eikö me ihan Suomen puolestakin huokailla täällä rukouksessa, että evankeliumin voima saisi koskettaa tätä kansaa. Koska mitä muuta toivoa meillä on? Ajattele, Jumalan sana, se on ollut niin voimallinen Suomessa, että meidän esi-isät monessa sukupolvessa ovat löytäneet tulevaisuuden ja toivon tästä sanasta. Jopa meidän presidenttimme on sanonut radiossa, että antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, rukoilkaa Suomen puolesta. Ja nyt on aika julistaa evankeliumia, mitä Serenäkin sanoi. Olla rohkeita. Mun suosikki raamattokohtia on Roomalaiskirja 1.16. Siellä sanotaan tällä lailla. Sillä minä en häpeä evankeliumia. Minkä vuoksi? Koska se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Usko tänään, että Jumala rakastaa sinua. Usko tänään, että Jeesus kuoli sinun puolestasi ristillä. Usko tänään, että Jeesus ylös nousi Pyhän Hengen voimasta ja tämä sanoma tulee Jumalalta. Ja tässä sanomassa on voima pelastukseen. Halleluja! Ja Jumala haluaa auttaa jokaista. Hän ei kulje kenenkään ohitse. Sen takia evankeliumi on niin erityinen sanoma. Se kuuluu mustalle miehelle, se kuuluu valkoiselle miehelle, se kuuluu niille korealaisille, se kuuluu turkulaisille, se kuuluu kaikille ihmisille. Se kuuluu onnistuneille ihmisille, se kuuluu epäonnistuneille ihmisille. Ja Raamatun mukaan me ollaan kaikki epäonnistuneita. Eli sen takia, tai sen vuoksi voi ajatella, että ollaan kaikki samalla viivalla. Isot synnit tarvitsee sovitusta, mutta myös pienet synnit tarvitsee sovitusta. Me kaikki tarvitsemme Jeesuksen ristin työn sovitusta. Mutta ilouutinen tänään on se, että Jeesus haluaa pelastaa, antaa anteeksi syntejä. Sen vuoksi hän tuli tähän maailmaan. Ja uskon, että tänäänkin on herätyksen päivä. Raamattu sanoo, että tänään on pelastuksen päivä. Tänään, juuri tässä hetkessä. Jumala vaikuttaa Pyhän Henkensä kautta, vetää meitä pelastukseen. Anna Jumalalle tänään se, mikä Jumalalle kuuluu. Jumala etsii tietä sinun sydämeesi. Raamatussakin Jeesus sanoi, että minä kolkutan sydämen ovella. Jeesus kolkuttaa ja hän pyytää sinua avaamaan sinun sydämesi oven. Että hän voisi tulla sinun elämääsi, että sinä saisit uuden elämän, syntisi anteeksi, että sinä saisit rauhan. Ja niin monesti me unohdetaan kertoa se, että tilanne on aika paha. On olemassa helvetti, se on todellinen paikka Raamatun mukaan. On olemassa taivas ja Jeesus on ainut tie taivaaseen. Näette, mulla on näin hieno paitakin tänään, englanninkielinen paita, missä lukee, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Mitään muuta tietä ei ole taivaaseen kuin Jeesus. Vain Jeesus pelastaa. Jeesuksen nimeä me ollaan tänään koroittamassa. Jeesus puhui tämän opetuksen fariseuksille, että hei, te kinastelette kaikista veroista. Teidän sydän on täynnä ulkokultaisuutta. Te ette tiedä, mitä te olette tekemässä. Te vastustatte Pyhää Henkeä. Ja mitä teidän tulisi tehdä? Olisi, että te antaisitte Jumalalle sen, mikä Jumalalle kuuluu. Ja mä muistan, mulla Afrikassa semmoinen hyvä pastoriystävä, joka on semmoinen gospel-muusikko. Siellä on hyviä lauluja ja se kertoi yhdestä kaveristaan, joka oli pastori kanssa. Ja sanoi, että se menestyi tosi hyvin se pastori, sen seurakunta kasvoi ja sitten se meni yhtäkkiä politiikkaan. Mä ajattelin, että se oli semmoinen rento kaveri, semmoinen gospel-muusikko, niin sitten yhtäkkiä se niin kuin muuttui.
Se alkoi pukeutumaan niin kuin poliitikot, se alkoi puhumaan niin kuin poliitikot. Se ei sen kanssa oikein pystynyt enää keskustelemaan, kun se oli niin kuin poliitikko. Ja se jollakin tavalla muuttu. Tiedätkö, se meni semmoisiin kuvioihin, joka muutti hänen elämäänsä. Enkä sano sitä, että poliitikointi on huono asia ja se, että poliitikointi meitä muuttaa. Mutta hänen tapauksessaan niin tämä kaveri muuttui. Ja ajattele, tässä maailmassa on erilaisia voimia, jotka vaikuttavat. On todella synnin voima. Se tuhoaa ihmisen. On olemassa saatanan voima. On olemassa Jumalan voima, evankeliumin voima. Mutta Jumalan voima muuttaa meitä paremmaksi. Jumalan voima vapauttaa. Jumalalla on se viimeinen sana. Ja sen takia tilanne on ikään kuin kriittinen ja vakava. Jokaisen meistä tulee valita, kenen voimavaikutuksen alaisuudessa me olemme, kenen kuvaksi me olemme muuttumassa. Me tiedämme sen Jumalan sanan mukaan, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Ajattele, näinkin yksinkertainen asia nykypäivän Suomessa, niin se ei ole näin yksinkertainen tämä asia. Jotkut väittää, että ei Jumala ole mitään luonut. Muistan, kun mä juttelin mun pienemmän tytön kanssa, kun hän ala-asteella oli kuullut evoluutioteoriasta ja sitten hän jotenkin ihmetteli näitä asioita ja hän tuli kysyä näitä, isi, mikä se evoluutioteoria oikein on? Ja sitten mä juttelin tämän mun tyttären kanssa, no se on semmoinen teoria, että alussa räjähti ja sitten tuli semmoinen alkulima, mistä sitten alkoi muodostumaan erilaisia asioita, että tämmöinen teoria se on. Ja mun tyttäreni kuunteli ja sitten sanoi tällä tavalla, että isi, tuohan on ihan tyhmää. Että kuka sen pommin sinne alkuun laitto, että Jumalan sanahan sanoi, että Raamattu sanoi, että Jumala loi kaiken. Että kuka sen pommin olisi sinne alkuun laittanut. Ja että alussa oli pommi vai alussa oli Jumala, niin minä ainakin uskon siihen, että alussa oli Jumala, joka loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ja sen takia hänellä on tänään oikeus sanoa, antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Jeesuksella on oikeus sanoa tämä. Ja hän haluaa pelastaa meidät. Meidät on luotu Jumalan yhteyteen. Jumalan kanssa meillä on hyvä olla. Ja Jumala haluaa pelastaa suomalaisia. Ja kiitos Jumalalle, että tänä vuonna on ollut hyvä vuosi. Ihmisiä on tullut uskoon. Paljon tämmöisiä uushenkisiä ihmisiä on tullut uskoon. Seurakunti on liitetty uusia jäseniä ja ihmisiä on käynyt kasteella. Tämä vuosi on ollut hyvä vuosi. Ja nyt meidän pitää ahkerasti julistaa evankeliumia, eikö niin? Koska kuinka he voivat pelastua, elleivät he ovat kuulleet evankeliumia? Kuinka he voivat kuulla evankeliumia, ellei lähetetä ketään, joka julistaa? Meidän tulee mennä. Meille annetaan voima olla todistajia. Ja tiedättekö, se on hieno asia, kun voi voittaa yhdenkin ihmisen Jeesukselle. Ajattele, tässä tämä vaimo Serena, niin mä kerron hänelle evankeliumin Kreikassa nyt. Miten kauas siitä on? Pian 25 vuotta sitten. Ja hän tuli uskoon. Hän otti Jeesuksen vastaan. Ja ajattele, mä sain loppuelämän hyvät italialaiset ruuat. Niin kannatti evankelioida. Ja Jumala haluaa auttaa meitä. Ja mitä Raamattu sanoo meille, että me ollaan arvokkaita, koska meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Monessa uskonnoissa, niin ei puhuta tällä tavalla. Ja totta kai ne ei ole totuutta. Mutta ajattele, miten arvokas asia on se, että Jumala on rakkaus. Ja että meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Ja miten suuren hinnan Jeesus maksoi meistä. Ajattele tätä asiaa, että maksamasi hinta on sen asian arvo, eikö niin? Jos maksat jostakin romuautosta 100 €, niin sen auton hinta on silloin 100 €, eikö niin? Se maksettu hinta on sen auton arvo. Nyt ajatellaan sitten meitä, mikä on meidän arvomme, mikä hinta meistä on maksettu. Ensimmäinen Pietarin kirje sanoo tällä tavalla. Tietäen, ette ole millään katovaisella hopealla ettekä kullalla lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan, Kristuksen kalliilla verellä. Jumala antoi ainokaisen poikansa. Se on enemmän kuin 1 000 000 dollaria.
Se on enemmän kuin kaikki maailman kulta ja hopea. Sinä olet arvokas, koska sinusta on maksettu kaikkein kallein hinta. Niin paljon Jumala haluaa, että hänellä olisi suhde sinuun. Niin paljon Jumala haluaa pelastaa sinua. Sinusta on maksettu valtavan arvokas hinta. Ja näette, mulla on tämmöinen iPhone täällä mun taskussa. Ja mä muistan, kun me oltiin lähetysmatkalla Kolumbiassa, niin siellä on paljon taskuvarkaita. Ja sitten mä kuljin kaverin kanssa siellä Medellinissä, se Escobarin kaupungissa. Ja kaveri käveli rennosti se iPhone korvallaan siihen suojatielle. Yhtäkkiä tuli moottoripyöräilijä. Läpsäsi sitä poskelle ja toisella kädellä otti se iPhone ja varasti sen. Ja sitten mä katsoin, että täällähän on kovat tilanteet, että kun mä kävelin, niin mulla oli koko ajan käsi täällä taskussa tämän puhelimen päällä. Puhelin oli tässä taskussa ja käsi oli päällä. Mä sitä, ette varmasti vie mun puhelinta, että mä oon tästä kovaa hinnan maksanut ja mä pidän huolta, että kukaan kolumbialainen ei varmasti varasta tätä. Ja puristin oikein sitä puhelinta koko ajan. Ja siinä kun mä puristelin sitä puhelinta, niin ajattelin, että hetkinen, tämä pidän tästä puhelimesta niin hyvää huolta, koska tämä puhelin on mun omaisuutta. Se kuuluu mulle, eikö niin? Ja nyt me kuulumme Jumalalle. Jumala on maksanut meistä hinnan. Ajattele, kun sinä tulet Jeesuksen luokse ja Jeesuksen veri oli hinta sinusta, niin sinut on ostettu. Sinä kuulut Jumalalle, sinä olet Jumalan omaisuutta. Sä olet Jumalan taskussa ja Jumala laittaa kätensä päälle ja suojelee sinut. Suojelee sinun elämäsi. Mutta jos et sinä ole Kristuksessa, niin silloin sinä et ole pelastettu, silloin sinä et ole suojeltu. Mutta tänään evankeliumi kutsuu meitä kaikkia tulemaan Jumalan luokse, että me saisimme kuulua Jumalalle, olla Jumalan omaisuutta. Antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, eikö niin? Ja tehdäänpäs tämmöinen vähän niin kuin kansainvälinen tyyli tähän saarnaamiseen, että autat mua tässä saarnaamisessa. Käännyt siihen jonkun ystävän puoleen ja sitten sanot hänelle tällä lailla, että anna Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Nyt jokainen sanoo jollekin vierustoverille. No niin, nyt tämä kuulostaa tosi hyvältä, kun me ollaan kaikki osallistuttu tähän saarnaan. Ja se jää huomattavasti paljon paremmin mieleen. Kun täältä lähdetään Martin kirkosta pois, niin vieläkin mielestä anna Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Verot kuuluu keisarille. Ei Jeesus kieltänyt niiden maksamista. Hän sanoi vain, että mikä on tärkeämpää. Me kuulumme Jumalalle. Annetaan tänään Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Ja mulla oli kerran ystävä Venäjällä, tai vieläkin on ystävä Ivan, mutta hänen todistuksensa puhututti mua todella paljon. Me mentiin sinne vähän niin kuin Karjala-alueen ulkopuolelle ja me päästiin perille noin 10:00 aikaan illalla ja mä rukoilin sen koko matka, että Jumala, mä haluan, että sä voisit käyttää mua, johdattaa mua täällä ja mä sanoin, että Jumala, mä oikein mitään osaa, mutta auta mua, että mä voisin jotenkin jotakin tehdä täällä, julistaa evankeliumia, tavoittaa jonkun. Ja kun rukoilin, niin Jumala todella alkoi vaikuttaa niin eriskummallisesti, että kun päästiin 10:00 perille, 10:00 illalla, niin tuli sellainen valtava ikään kuin pakonomainen tunne, että pitää mennä sinne puistoon 10:00 aikaa. Ja meillä oli vanhempia miehiä mukana, niin ne jäi siihen rukoushuoneelle, että ei me kyllä 10:00 aikaa mihinkään, että mennään nukkumaan, että on laittu 1200 kilometriä, että ei nyt 10:00 aikaa enää mihinkään lähdetä. Sitten tulkille, mä sanoin, että sun on ainakin tultava mun mukaan, että sulle maksetaan tästä palkkakin, että lähdetään sinne puistoon. Otin kitaran ja lähdettiin siitä rukoushuoneelta eteenpäin kävelemään, niin ei päästy kuin 100 metriä. Tiedättekö, mitä tapahtui? Miliisi pysäytti siihen paikkaan. Ja sitten kysyi, että onko passia, viisumia. Mä sanoin, no ei, jäi tuonne rukousuoneelle. Ja sanoin, että jäi. Että mitä olette menossa tekemään? Mä sanoin, no tässä mennään vähän tutkimaan, juttelemaan kavereiden kanssa. Ja sanoin, että ei, täällä on ulkona liikkumiskielto tai tämmöinen, että ei saa pitää meteliä 10:00 jälkeen. Sitten mä pystyn, no ei kun mä vaan kantelen tätä kitaraa, että me ei soiteta sitä, että saanko mä käydä siellä puistossa. Niin sitten ne milisit antoi luvat, no käy siellä puistossa. Mutta sitten kun me käveltiin sinne puistoon sellainen kilometrin matka, niin se milisi seurasi koko ajan. Sellainen pieni kylä, pieni kaupunki, niin siellä on muuta tekemistä, kun se ajoi edes takaisin sitä pääkatua ja katsoi, että missä me kävellään. Ja päästiin sinne puistoon, niin siellä oli iso ryhmä nuoria, jotka
Se oli niin kuin yllätys. Mulle ne teki tämmöisiä niin kuin temppuja, että ne juosi niin kuin puuta pitkin ja sitten ne heitti volttia ja teki jotakin. Ne oli niin kuin semmoisia superhyviä tanssijoita. Sitten mä katsoin tämän nuoria, että ei, nämä on niin coolin näköisiä, että näitä ei varmaan evankeliumi edes kiinnosta. Mutta ajattelin, että mä rukoilin tätä koko matkan, että nyt pitää rohkeasti mennä. Ja menin sinne nuorten keskelle ja sanoin, että hei, mä oon tullut Suomesta asti julistamaan teille evankeliumia, että kutsukaa kaikki kaverinne huomenna kello 12, tuun tänne puistoon ja sitten saatte kuulla evankeliumia. Tänään ei saada julistaa, kun nuo milisit on tuossa, mutta tuutteko huomenna kello 12? Ja ne lupas tulla. Ja menin sinne puistoon tämän tulkin kanssa kello 12, siellä oli kymmenittäin nuoria ja se oli tiukka paikka julistaa, kun hetku mä menin, siinä ei ollut mitään julistuspaikkaa, mutta kun mä menin seisomaan siihen puiston penkille, niin samassa puhelin soi. Ja Serena soitti Suomesta, että hei, nyt meidän tyttö on tippunut rappusista, että päästä tulee verta, että mitä tehdä. Mä sanoin, soita papalle, että mä en pysty tekemään mitään, että mä rukoilen täältä, rukoilen munkin puolesta. Ja sanoin, että no kai se jotenkin nyt ratkee tämä asia, ja etähän mä mitään voi tehdä. Ja laiton puhelimen taskuun, ja että herra, nyt mä oon kyllä semmoisessa heikkoudessa, että todella tarvitsee Pyhän Hengen voimaa. Ja kiitos Jumalalle, että Jumala antaa Pyhän Hengen voitelun, kun sitä pyydetään. Hän antaa voiman. Ja astun siihen puiston penkille ja julistin, että antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja sitten kaikki muu järjestyy. Hyvin yksinkertaisen evankeliumin sanoman siitä, kuinka isä lähetti poikansa, kuinka Jeesus kuoli ristillä meidän syntien puolesta, kuinka hän haluaa antaa synnit anteeksi, kuinka hän haluaa pelastaa. Ja kysy, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin siinä alkoi kädet nousemaan. Ja muistan, se oli semmoinen nuori kaveri, 14-vuotias Ivan, käsi pystyssä. Ja rukoiltiin pelastusrukous, synnit anteeksi, Jeesusta elämään. Ja tuo nuori mies, nuori poika, hän tuli juttelemaan sen jälkeen, että hänellä on niin kuin paha tilanne elämässä. Hän sanoi, että hän on vasta 14, mutta hän on alkanut käyttää päihteitä. Hänellä on tyttöystävä, joka on vuoden vanhempi, 15-vuotias. Ja se tyttöystävä on raskaana ihan viimeisillään. Ja hän ei rakasta tuota tyttöystävää. Ajattelin, kuinka sieluvihollinen saatana oli todella päässyt moukaroimaan, ottamaan sen Jumalan kuvan ja muokkaamaan sitä. Kaikki oli rikki. Tuo nuori mies sanoi, että mä vihaan mun omaa äitiä. Se on ollut ihan kauhea. Mun elämässä on niin paljon asioita, että mitä mun pitäisi tehdä. Ja mä sanoin siinä, että etsi ensin Jumalan valtakuntaa. Ota Jeesus sydämeensä. Kyllä Jeesus auttaa sinua. Ja tuo nuori mies otti sen todesta. Hän alkoi etsimään Jumalan valtakuntaa. Ja tiedättekö, mitä tapahtui? Kun hän antoi Jumalalle sen, mikä Jumalalle kuuluu, alkoi ihmeellinen semmoinen asioiden tapahtuma, järjestys. Hän meni juttelemaan äitinsä kanssa, selvittämään asioita, niin he saivatkin sovun aikaiseksi tuon äidin kanssa. Ja hän todisti tuolle äidille Jeesuksesta tästä uudesta kokemuksesta, mikä hänellä oli, ja vähän päästä, tiedättekö mitä, tuo äiti tuli uskoon. Sitten hän jutteli pikkusiskonsa kanssa, ja tuo pikkusisko tuli myös uskoon. Sitten hän jutteli sen tyttöystävänsä kanssa asioita, ja tuo tyttöystävä, hän pyysi anteeksi omaa käyttäytymistään tuolta tyttöystävältään, ja he juttelivat, ja tuo tyttöystävä tuli uskoon. Sitten hän meni naimisiin. Ja sitten kun mä menin vuoden päästä uudestaan käymään Venäjällä tuolla Vodlajoella, niin näin niin kauniin näyn. Siellä oli Ivan, hänen nuori vaimonsa, hänen pieni lapsensa, hänen siskonsa ja hänen äitinsä kauniina kesäpäivänä Venäjällä menossa kasteelle seuraamaan Jeesusta Kristusta. Ja me ollaan tunnettu nyt tosi kauan aikaa, toistakymmentä vuotta. Ja tällä nuorella miehellä menee hyvin. Hän on kaksi poikaa, ihana vaimo, hyvä elämä. Jeesus tuli hänen elämäänsä, koska hän antoi Jeesukselle sen, mikä Jeesukselle kuuluu. Mutta ajattele hänen lähtötilannettaan. Hänellä oli vain joku randomi tyttöystävä, joka oli raskaana. 14-vuotias nuori mies, jonka elämä oli ihan murusina. Hänellä oli päihdeongelmaa. Mutta kun hän antoi Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, yhtäkkiä Jumalan voima tuli hänen elämäänsä. Jumalan alkoi toimimaan. Nyt hän on naimisissa, kaunis vaimo, kaksi lasta, työpaikka, kaikki järjesty. Jumala on ihmeellinen. Hän haluaa ihmiselle hyvää. Ja ajattele, miten Raamattu puhuu siitä, kuinka Jumala haluaa tehdä kaiken uudeksi, kun me tullaan hänen luokseen.
tulee uusi syntymä. Ihminen uudesti syntyy pyhästä hengestä. Kun sinä tulet Jeesuksen luokse, tapahtuu jotakin uutta. Jumala antaa uuden voiman, pyhän hengen voiman sinun elämääsi. Tulee uusi elämä. Raamattu puhuu uudesta taivaasta, Raamattu puhuu uusista luomuksista, uudesta viinistä, uudesta maailmasta, uudesta liitosta, uusista kielistä, uusi käsky rakastaa, uusi nimi, uusi maailma. Kaiken minä luon uudeksi. Ajattele tätä Jeesuksen voimaa. Hän haluaa tehdä kaiken uudeksi, jos sinä annat vain Jumalalle sen, mikä Jumalalle kuuluu. Älä ole tänään fariseus, älä ole tänään tuomitsemassa täällä ihmisiä. Ole tänään ihminen, joka etsii vastauksia, joka etsii Jeesusta. Ja tänään Jeesus puhuu sinulle Raamatun sanan kautta. Anna Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Ja sitten kaikki muu järjestyy. Ja haluaisin, että me kaikki noustas ylös rukoilemaan yhdessä. Ja koen vahvasti, että tämä on kehottava sana. Laitetaan kaikki silmät kiinni tähän rukoushetkeen ja ei vilkuta toisia, vaan tutkitaan jokainen itseämme. Ja tänään Jeesus Kristus kysyy meiltä, hän kysyy meiltä, että annatko sinä sen, mikä kuuluu Jumalalle? Annatko sinä sen Jumalalle tässä hetkessä, niin kohota kätesi, jos sinä haluat antaa sinun elämäsi Jumalalle. Ja täällä on monia käsiä ja Jumala tietää meidän sydämemme. Ja nyt rukoillaan yhdessä pelastusrukous. Tämä on yksinkertainen rukous, mutta jos sä rukoilet tämän uskossa ja sydämestäsi, niin tapahtuu ihme. Jeesus tulee sun sydämeen, pyhä henki tulee sun sydämeen ja sä saat sun synnit anteeksi ja iankaikkisen elämän. Rukoillaan tällä tavalla. Rakas Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Minä uskon, että sinä kuolit ristillä minun vuokseni. Jeesus, tule minun elämääni. Minä annan sinulle sen, mikä sinulle kuuluu. Minä annan itseni sinulle. Herra, minä avaan sydämeni oven sinulle. Herra, armahda. Herra, pelasta. Herra, vapauta. Herra, eheytä. Herra, auta. Ja vie minut iankaikkiseen elämään. Amen. Ja onpa ilo olla tässä hetkessä ja antaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu. Ja oikein rukoillaan vielä yhdessä, että rakas Jumala, me rukoilemme, että Suomi saa kuulua sinulle. Tämä on kristitty kansa. Herra, me oikein yhdestä sydämestä rukoilemme, että Suomi Jeesukselle. Amen. Tämä on hyvä tavoite tämä Suomi Jeesukselle. Ja se lähtee kuitenkin aina liikkeelle siitä henkilökohtaisesta antautumisesta Kristukselle. Ja kun aika monen ihmisen kanssa on rukoillut tätä, että avaa se sydämen ovi Jeesukselle ja pyydät, että Jeesus tulee sun elämän herraksi ja elämään, niin sitten on kysynyt, no mitä sitten niin kuin tapahtui? Ja monelle se on niin kuin ihan itsestään niin kuin selvä, että no Jeesus tuli elämään, mä sain synnit anteeksi. Ja osa sanoi niin, että tuli ihmeellinen rauha. Ja sitten joku sanoi näin, että Jeesus tuli syömään mun kanssa, eli aterioimaan. Ja ihan kaksi huippuvastausta oli, että yksi ystävä, kun kysyin, no mitä nyt Jeesus teki siellä sun sydämen tai elämässä sydämen huoneessa, niin yksi ystävä sanoi, että vaihtoi tapetit. Ja mun mielestä se oli niin, kuin niin loistava vastaus, että kun moni meistä on tapetoinut ja on huomannut, että miten niin kuin muuttuu koko se huoneen se, niin kuin se ilmapiiri, se muuttuu. Ja kun Jeesus tulee sinne sydämen huoneeseen, niin todella tulee aivan niin kuin uuden näköistä.
Ja yksi ystävä sanoi, kun kysyin, että no, mitä Jeesus teki nyt ensimmäiseksi, niitä ystävä sanoi, että hän istuutui sohvalle. Ja siinäkin sellainen niin kuin ihanuus, että mikä niin kuin lepo, rauha, tässä voidaan ihan olla niin kuin yhdessä, mutta se Herran läsnäolo on todellinen. Nyt lauletaan. Thank you.
Sitten meillä on ilo kutsua Mirjam Rusaari tähän puhujan paikalle. Harri Junnila, tulkkaa. Eli saadaan ihan aito lähetystyön tekijä myöskin tähän. Halleluja, praise the Lord. Halleluja, ylistä Herraa. Very good to be here in Turku again. On todella hauska, hyvä olla täällä Turussa taas. Yes, we are going to read Mark chapter 16. Joo, ja luetaan täältä Markuksen evankeliumista luvusta 16 jae 16. Yes, you can read it, then I can just translate. Just 16. Yes. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Amen. This verse is what we are doing as missionaries. Tätä jaetta me toimitamme ja toteutamme lähetyssaarnaajina. God told us to go and preach the gospel. Jumala on käskenyt meitä menemään ja julistamaan evankeliumia. And those who believe got baptized. Ja ne, jotka uskovat ja kastetaan. This year in July we went to a village called Chibambo. Chibambo village. Yes, this year 2024. Joo, tänä vuonna 2024 olimme kylässä, jonka nimi oli Chibambo. And then it was the village that there is zero church. Ja se on sellainen kylä ja siellä ei ole ainuttakaan, siellä on nolla kirkkoa, nolla seurakuntaa. And we went there to preach the gospel. Ja me menimme sinne julistamaan evankeliumia. To bring people to Jesus. Tuomaan ihmisiä Jeesuksen tykö. And we preached the gospel. Ja me julistimme evankeliumia. For 3 days. 3 päivän ajan. And 300 people came to Jesus. Ja 300 ihmistä tuli Jeesuksen tykö. It was a very big walk. Ja se oli suuri työ. We was baptized people in the morning and afternoon every day. Ja me joka päivä sitten ihan aamusta iltapäivän asti kastoimme ihmisiä. So I want to tell a story for one man. Ja haluan kertoa yhden ihmisen, yhden miehen kertomuksen. We found a one man of 62 years old. Ja hän oli tämmöinen mies, hän oli 62-vuotias. He was an handicap. Ja hän oli, hänellä ei siis ollut jalkoja, hän oli vammainen. And then his wife ran away and abandoned him. Ja hänen vaimonsa sitten hylkäsi hänet ja lähti pois. Children also abandoned him. Ja hän siis hylkäsi hänet tai vaimo. His bike was broken. Ja hänen sitten polkupyöränsä meni rikki. So he was just in the house alone. Ja hän siis vietti aikaansa yksin kotona. When he heard about missionary and the gospel preached. Ja kun hän kuuli sitten lähetyssaarnaajista ja siitä, että he julistavat evankeliumia. He came also to listen for the word of God. Niin hän myöskin tuli sitten kuuntelemaan Jumalan sanaa. And that day was preaching about happiness that God gives to people. Ja sinä päivänä me sitten julistimme sanomaa siitä ilosta, jonka Jumala antaa ihmisille. He was finished. You didn't have any hope. Ja hän oli ihan lopussa. Hänellä ei ollut mitään toivoa. He was heartbroken. Hänen sydämensä oli murtunut. Stress over stress. Ja hänellä oli stressiä stressin päälle. But we say that Jesus gives hope. Mutta mehän sanomme, että Jeesus antaa toivoa. And also he give happiness. Ja hän antaa iloa. If you give your life to Jesus. Jos annat elämäsi Jeesukselle. It's the same what Arto says today. Ja niin kuin veljemme Arto sanoi. Tänne. Like if you give yourself to Jesus. Että jos annat itsesi Jeesukselle. And they have many things that he gives you back. Niin on paljon asioita, joita hän antaa takaisin. And one of the things he can heal all your problem that you have. Ja sitten yksi asia, minkä hän voi antaa, niin on hän sitten parantaa kaikki ne ongelmat, järjestää ne kaikki ongelmat, joita sinulla on. Is there to heal even your heart broken? Ja jos vaikka on sydän murtunut. And give you that joy that maybe nobody in the earth can give you that. Niin hän voi antaa sinulle sitä iloa, mitä ei kukaan toinen voi antaa. And this man wanted to have that joy. Ja tämä ihminen halusi, tämä mies halusi saada tätä iloa. Because he didn't have any joy. Koska hänellä ei ollut mitään iloa. He didn't have any hope. Hänellä ei ollut mitään toivoa. He haven't anybody to talk to.
Ja hänellä ei ollut ketään ihmistä, kenen kanssa keskustella. If everybody abandoned him. Kaikki olivat hyljänneet hänet. And then he wanted to receive this joy from God. Ja hän halusi sitten ottaa saada tämän ilon. We speak to him. Ja me puhuimme hänelle. And then we tell him to give his life to Jesus. Ja me kehoitimme häntä antamaan luovuttamaan elämänsä Jeesukselle. And he accepted to give the life to Jesus. Ja hän hyväksyi tämän ja antoi elämänsä Jeesukselle. And he accepted also to be baptized. Ja hän hyväksyi myöskin ottaa kaste. And we pray for him. Ja me rukoilemme hänen puolestaan. And the next day he came to the crusade. Ja sitten seuraavana päivänä hän tuli myöskin sinne kokoukseen. To testify what God did in his life. Todistamaan siitä, mitä Jumala oli tehnyt ja antanut hänelle. He said that he has been 10 years living alone, abandoned with the family. Ja hän sanoi, että hän on 10 vuoden ajan elänyt hyljättynä ja hänen perheensä on hyljännyt hänet. But that day when he got baptized. Mutta sinä päivänä, kun hän otti kasteen, he received something from him inside. Niin hän sai something inside. Hän sai vastaanottaa jotain sisään. In the heart, the joy, some joy, something. Sydämeensä jotakin he iloa. He couldn't explain what thing that he was like something in my heart, good thing. Ja hän ei pystynyt selittämään sitä. Se oli jotain hyvää. And he was there every day. Ja hän oli sitten kokouksissa joka päivä. So I want to tell you today. Ja haluan kertoa teille tänään. If you give your life to Jesus. Jos annat elämäsi Jeesukselle. If you give yourself to Jesus. Jos annat itsesi Jeesukselle. And Jesus gives you back many, many, many things back. Niin hän antaa sinulle kyllä monta tai paljon asioita takaisin. He can heal all the problem you. He can solve all the problem you have. Ja hän voi ratkaista kaikki ne ongelmat, joita sinulla on. He can heal all the weakness you have. Ja hän voi parantaa myöskin kaikki ne heikkoudet, joita sinulla on. And the good things is what. Ja sitten on niitä hyviä asioita, joita one day you are going to live with him in heaven. Ja sitten eräänä päivänä sinä tulet elämään, asumaan hänen kanssaan taivaassa. Amen. Amen. May God bless you. Jumala siunatko teitä. Amen. Amen. Sitten yhteisesti rukoillaan näiden rukouspyyntöjen puolesta. Paljon on asioita. Aloittaako Serena? Joo. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme olla koolla. Ja Herra, sä nää kaikki tämä rukoukset, näitä pyynnöt, Herra, naisten, ihmisten, miesten kipua, Herra, että me halutaan rukoilla, että näitä kaikki rukouksen lappuja, Herra, sen iten puolesta, Herra, sä nää jokaisen tarpe, Herra, siunata siitä, että jokaisen, joka on laittanut, että heidän niin kuin, toivo sinun ristin juurella saisi kuulla, että sen vastaus, saisi kuulla, että sun läsnäolo, saisi tuntea, Herra, että sinä oikeasti, että kuule ja ole läsnä ja johdatta, Herra, että ole vain yksin ongelman kanssa, sinä et ole mukana, Herra. Kiitos siitä, että täällä voi olla, että monenlaisia, että niinku rukouksia ei ole yksi, että niinku tarkeampi kuin toisia. Herra, että sä vastaa ja sä haluaa, että kuulla niitä kaikki, Herra, Jeesuksen nimessä. Amen. Ja täällä on tähän mikrofoniin. Ja täällä on tiettyjä rukousaiheita, täällä on monia sairauksia, ja tästä nyt nostin muutaman lapun, ja rukoillaan kaikki yhdessä. Rukousaihe on tämä, rakas Jeesus, paranna ja pelasta kälyni, joka on syövän terminaalivaiheessa. Herra, sinä tiedät tämän henkilön, joka kärsii tällä hetkellä, ja on monia muita rukousaiheita, missä on sairaus tullut vierailemaan, ja on ikävät tilanteet elämässä, niin Herra, pelasta näitä ihmisiä, paranna näitä ihmisiä. Kiitos, että mikään ei ole sinulle mahdotonta, niin Herra, kosketa voimallasi niitä, ketkä tänään kärsivät. Naiselle vapautuminen syyllisyydestä tajuaisi armon, vanhurskausta uskossa, eheytyminen sisimmän kivuista. Ja Herra, me kaikki varmasti yhdymme tähän rukousaiheeseen. Me kaikki tarvitsemme vapautumista syyllisyydestä. Ja kiitos, että sinun veresi puhuu meille elämää. Sinun veresi voima vapauttaa meidät kuolleista teoista. Jeesus, sinä olet armo meille. Sinä kuolit. Pelastus on lahja. Kukaan ei voi sitä ansaita yksin uskon kautta. Ja Herra, me tänään haluamme uskoa ja julistamme tätä uskoa tälle naiselle, joka pyytää vapautumista syyllisyydestä. Ja
Herra Jeesus Kristus, sinä tulit sitomaan rikkinäisiä sydämiä, sinä tulit antamaan iloöljyä masennuksen hengen sijaan, niin Herra, eheytä tämän naisen sisäinen maailma. Rakas Jeesus, paranna ystävän munuaissarja syöpä. Syöpä. Niin Herra, kiitos, että parannat tämän munuaissyövän, Herra, tältä ystävältä, joka pyytää tätä rukousta, tai ystävä, joka on pyytänyt hänen ystävän puolesta, niin Herra, auta, on niin paljon kärsimystä, niin paljon kipua. Ja Herra, rukoilen jokaisen puolesta, joka on tässä kokouksessa, istuu täällä Martin kirkossa. Herra, rukoilen sinun siunaustasi, sinun armoasi, sinun voimaasi. Herra, kiitos, että virvoitat meidät Pyhän Hengen voimalla. Herra, anna jokaiselle voima mennä eteenpäin. Herra, me olemme tutkineet sydämiämme ja Herra, halunneet luovuttaa elämämme sinulle. Niin Herra, kosketa meitä tänään voimallasi. Anna Suomeen herätys, sitä me rukoilemme. Semmoinen herätys, joka koskettaa Turkua, Helsinkiä, koko Suomea. Herra, pelasta Suomen kansa. Sitä me rukoilemme yhdestä sydämestä. Herra, täytä tämän seurakunnan penkit ääriä myöten. Sitä me rukoilemme. Pelastusta tälle kansalle. Amen. Sitten siunataan yhdessä nämä rukousliinat. Isä, kiitos, että saamme laskea kätemme näiden rukousliinojen ylle ja pyytää Pyhän Hengen vahvaa kosketusta jokaiseen rukousliinaan. Herra, kiitos, että sairas saa parantua. Amen. Vangittu saa vapautua. Amen. Pelastumaton saa pelastua. Amen. Ja sytytä syvää rakkaus, kiitos, Jeesusta kohtaan, niin että uusi elämä saa virrata näiden ihmisten elämään, jotka rukousliinan saavat. Herra, sinun siunauksesi tekee rikkaaksi. Ja nämä ystävät saadaan jättää taivaallisiin käsiin Jeesuksen nimessä. Amen. Isä, kiitos, että saamme siunata Arton ja Serenan ja myöskin Mirjaminkin työtä. Ja he on lähdössä tässä vielä yöksi suoraan TV7 yökanavalähetyksen. Eli jos jaksat yhdeltä katsoa yöllä TV7, niin siellä heidät sitten kohtaat. Mutta me saadaan siunata sitä työtä ja pyytää, että Pyhä Henki saa tehdä hedelmälliseksi sen työn. Ja niin, että ihminen yltää vähän, mutta Herra, sinä yllät kaikkeen. Ja kiitos, että runsautesi mukaisesti täytät heidän tarpeensa, niin että heiltä ei mitään puutu. Ja niin, että he saavat kulkea eteenpäin, tehdä sen taivaallisen tehtävän, jonka Herra, sinä olet heille tehtäväksi antanut. Kiitos, että saadaan yhteisesti siunata kansaasi Israelia, julistaa rauhaa Jerusalemille ja julistaa Jumalan hyvän suunnitelman toteutumista omaisuuskansasi kohdalla. Herra, sinä olet se ainoa apu, joka riittää kansasi kohdalla. Ja Herra, vaikka heillä on valtavan hyvät ne puolustussysteemit ja muuta, mutta me pyydetään, että kun kaikki valtias laskee omaan kätensä, omaan kansansa, omaan maansa suojaksi, se on riittävä suoja. Ja Herra, ilmesty sinä siellä. Ja pyydetään todella, että kaikki nämä panttivangit, että he pääsevät vapaaksi, että he pääsevät omiensa luokse. Auta ja varjele. Varjele myöskin Suomen rajoja, niin maa-, ilma- kuin vesirajoja. Ja niin, että tähän maahan, että Herra, sytytä sinä tulesi, että vaan Jumalan valtakunnan ilmestyminen voi vaikuttaa tässä maassa niitä asioita, jotka Herra, sinä tahdotkin vaikuttaa. Ja niin, että on kylvetty, mutta anna myöskin se niiton aika, niin että saadaan niittää sitä sielujen satoa, joka on niin kuin ihmeteltävä. Ja olkoon se suuri ja oikein niin kuin mittava myöskin taivas näkökulmasta. Herra, tee meidät kaikki hedelmälliseksi Jumalan valtakunnan työhön, niin että iankaikkisuus näkökulmasta meidän jokaisen elämällä on myöskin merkitys. Ja se, että saamme itse kulkea niin kuin pelastettuina, mutta myöskin vetää sieltä turmion suosta niitä ihmisiä, jotka tarvitsevat Jeesusta. Anna meille viisaus ja anna meille se voima, että meillä on hyvä todistus jokaisella.
että sen oman todistuksenkin kautta saadaan julistaa sitä, että miten on elävä Jumala, joka tänä päivänä vaikuttaa isoja asioita. Herra, kiitos, että siunaat myöskin kärsivää seurakuntaa maailmanlaajuisesti ja vaikuta heidän kohdallaan sitä Jumalan armon ilmestymistä, niin että he saavat nähdä, mitä on, kun Jeesus, sinä seisot voiman oikealla puolella ja sinä itse rukoilet heidän puolestaan. He ei ole yksin niissä tilanteissa, vaan on kaikki valtias Jumala, joka yltää niin kuin mahdottomiinkin tilanteisiin. Jeesus, sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sinulla on kaikki valta kärsivän seurakunnan kohdalla. Sinulla on kaikki valta meidän elämässämme tässä tilaisuudessa. Ja niin, että me pyydetään, että johdata meitä eteenpäin Pyhän Hengen voimassa ja viisaudessa. Ja sitten on pari tiedonsanaa. Jonkun niin kuin vatsalaukku on kipeä, niin kiitos, että siihen tulee Jeesuksen kosketus ja tulee parantuminen. Ja sitten on toinen, on kaulassa semmoinen kuin puristava olo ja ongelma siellä, niin kiitos, että tulee parantuminen Jeesuksen verihaavojen kautta. Ja Herra, me julistetaan tosiaan sitä parantavaa Jumalan virtaa tänäänkin. Ja Herra, sinä yllät näihin meidän tilanteisiin ja meidän perhekuntimme tilanteisiin. Ja tuo voittosi, tuo semmoinen kuin oikein Jumalan voima ja väkevyys Jeesuksen kalliissa nimessä. Kiitos, että saadaan nyt siunata itsemme ja toinen toisemme. Ja Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, valistakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puolemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja pari yhteistä laulua ja sinäkin on mahdollisuus henkilökohtaiseen rukoukseen. Ja on monta rukoilijaa myöskin. On Mirjamia, on Arto ja Serena ja meidän omia rukoilijoita. Mutta tullaan tuolta reunasta sitten.